lukemaan ja kirjoittamaan, niin se tuntuu jo paljon enemmän kodilta kuin silloin ensimmäistä kertaa. Ja kun alkoi tutustua ihmisiin enemmän. Ja Illemmalla niin näkisi vähän tätä. Varmaan aika erilainen tämä alue illalla. Ja niin kuin kerroit, minkä blondin tukan kanssa niin ihmiset aina. Tietenkin kun näyttää niin erilaiselta. No, kun ei osaa kieltä, ei pysty lukemaan ja kirjoittamaan, niin se ei aina häiritse niin paljon ja on tosi kiva yrittää oppia ja muuta, mutta joskus tulee tosi ihmeellinen olo, kun ei pysty edes tietämään, mitä ostaa kaupassa, kun ei osaa lukea siitä paketista, että mitä se. No, kun ei osaa kieltä, ei pysty lukemaan ja kirjoittamaan. Niin